Piti alkaa tässä elvistelemään, kun vuortti alkaa olla nyt pikkuhiljaa kunnossa. Maalausta se vielä vähän kaipaisi. Mutta veikkaisinpa, että kun avaimen lyö virtalukkoon, no tietysti että akun ensin kytkee, niin tärähtää pikkäyntiin niinku palamun alta. Tai ainakin niin autokatoksen räystään alta. Täältä pistetään se virtaa, jos tuo nyt saatana pysyy tuossa. Ja sitten täällähän on ja uusi säföörin jakkara ja kaikkia kuule.